No niin, täällä taas. Ja huomasin, että tuossa mun aikaisemmassa videossa korruptoitu koko luolasta kohtaisesti, että noin 25 tai 24 minuuttia sitä videosta oli korruptoitunut. Noin 20 minuuttia ei, et en sit tiiä, et miksi se täällä ja oikeesti meni. Senfa! Varmaan emulaattorin takia. Joo. Senfa va, itsemo kono michi o tootterun da. Ja koska nyt tallennus oli CD ykkösen alusta, kun mä rupeellaan uusiksi luolla kohan. Katsotaan nyt, drinki water, mitä tehdään sen kohankaan. Ja maa aru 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 no mimi zinza do suru sen da? Kono atari o aru aru no nara, mizu no shinpai wa ira nana. 川や湧き水の出る泉がいくつもあるから。そうか。川の水は飲めるのか。大丈夫よ。喉が渇いたんなら、用も飲めばいい。いや、まだ平気だ。そう。私の家に着いたら、井戸の水も飲める。井戸水か。村ではみんな井戸水を使って暮らしてる。川は魚を取ったり、子供たちが遊んだりするところ。シェンファンファンも川で遊んだのかろ。子供の頃、男の子たちに混じってよく遊んだな。父には内緒で。どんな遊びよ。みんなで魚を捕まえたり、向こう岸まで泳いで競争したり。案外元気だったんだな。そうね。今日はね。Siinä näyttää aika vähän puhuttavaa, tuli aika valitettavasti huolosta kohta jäi nyt kuvaan, mutta... Joo. Chotto tomaari näy, kedo kono saki ni kirei na hana ga ippai no basho ga aru. Hana? Itte miru? Joo. Joo, totta tää kaikki paikat. Souda na. Sekku da. Itte mitiru ka. Kotchi. Tsuite kitete. Tää nyt tätä 15 vuoden Juhan kunniks. Joo, että pahoittelen siitä, mutta tallennus oli vasta 53 lopussa ja tämä nytten, missä mä oon nytten, että mä en rupeella koko Downiu-taistelun uusiksi ja sinne luola asti, että se tulee sitten myöhemmin, mutta sitten huomenna mä en tänään enää jaksa sitä kohtaa, koska itselleni on pääasia, että oma kokemus on, mutta tiesin kyllä, että jotain menee pieleen tässä tallennuksessa, ei niin pahaa. Ja se Downiu taas pelaa uusiksi sillä, ei siinä kun väpälä tunne juttu vaan. Se Downiu on ihan lyhyt se skenaario ja sit luolaan joku tunti juttu vaan. Tää on se kuitenkin helvetti vaan taas. En tiedä miksi se niin hankala oli. Tää mä sen pääsekseen, että tuo on muista nappua tulkoon jopa. Tää ainakin mä luulisin muistavani. Niitä ei vaan saa niin hätiköidesti tehdä, niin kuin mä silloin tein. Huomasin, että vähän rauhallisemmin teki, niin heti meni sen jälkeen. No joo, mutta nyt ei ole siinä vaan olla täällä. Mite? Joo. Kirei de sho? Aa, ovat todella kauniita. Mä en koko kototattaki vaan, mä tätä bombi datta kedo. Ima mä mono mankakai. そっか。行きましょう。まだこの先も花がいっぱいよ。ああ。ああ。いや、パリはないやれよ。たとえね、カトちゃんとサイダークシャスでイビオスターロップ。なんか、グラウンドってスピッコさんってラムシティアル、ベシプトークセットや、カペア、ユルカイク。たいみたいなのかね。たいし、トイレボーリンにしたいやろ、ビア、パーストシティア、イトンセンホンコティア。Edelleen, katsotaan nyt. Sitten vaan. Jutella jostain. Näin. Vaan, eikö puhutaan muistista? Kuka tässä? Konna hyvin hana on nagameru noa, sasimashuri da. Joo no suki na hana wa nani? Ore wa, hana no koto wa amari. Sou na no. Kuka tässä? Dakedo, oyaji wa yuri no hana ga suki datta. Joo no otousan ga. ああ、いつだったか原崎が持ってきてくれた。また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 
シェフは、いつも何のために、この命を。ロカイザンの船着き場に行く。船着き場には何をしに。村で手に入らないものを買いに行く。どんなもの。村では、鉄が貴重なの。鍋や包丁、それに父が仕事で使う道具も。鉄か。いつも大切に使ってるけど、もし壊れてしまったら、村では直せないから。そうなのか。 鉄の他には町でしか売っていない薬も薬か。村ではふだん薬草を使うの。でも急病用になった時には町で売っている薬がいる。そうか。薬も貴重なんだな。ええ、船が運んでくる。でも薬は高いからたくさんは買えない。そうなのか。じゃあしていこう。 ポーリーバルスバイルビーラケンウェイ。バスどうしたの？りょう。不思議な形の木だな。これは蜘蛛の木。魔法はマシンスパイアーとか言う。蜘蛛？村では、そう呼んでる。枝が蜘蛛の足みたいでしょ？そういえば、似てるな。村へ帰るとき、この木が見えると少しホッとする。え？ 8 km. Puoliväli. Konokiga Mejirushinano. Narhodona. Sa, ikkimashimasho. Mura mura kokochi. Tämä on sen villa kävi matkaa aika paljon. Vaikka sen huon kotikulmana kylää heilästä. Kylää niin kuitenkin. Tallentaa. Joo, siis harmi. Että mulla on disk 3, niin mä en pelaa koko tän sen ärsyttävän Donnie uusiksi. Jos mä halusin luoda sen kuvata, mutta katsotaan nyt, kun mä nyt yritän, niin vaikein voi olla. Mut kun mä oon taas päässyt kertaalle. Ja mä tykkään tästä toistosta yhtä. Tiesin kyllä, että jotain menee pialle. Pitänyt hyödyntää noita muitakin seitä, kun slotteja, kun jotain yhtä. シェフは。何？何？よ。随分遠回りしたけど、シェフは疲れてないか？私は大丈夫。慣れてる道だから。そうだったな。ようこそ大丈夫。 少し休む？みんな。いや、大丈夫だ。それより先を急ごう。焦らなくても大丈夫。この道は、シェンファーの知ってる道だったな。うん。この先、道の途中に、綺麗な泉があるの。もし疲れたら、そこで一休みすればいい。泉か。よし、行ってみよう。 シェンファー。何？例えば何？クシャルスとガベレ。リモートとさ。ですね、ポロスタやった。だいぶ歩いてるけど、誰ともすれ違わないな。やっと追っかけたバスタ。村を訪ねてくる人は、滅多にいない。村の人が出かけることも、あまりない。ミクスクハイ。ミクセネとバスタ。そうだろうな。これだけ山奥だと。ね、ボアルスタバスタ。ん？どうした？ 寮が村に着いたら、みんなが珍しがる。ああ、そうかも。子供たちは、きっと喜ぶ。みんな、外国の人と会うのは、初めてだったから。ああ、そんな時間があるといいな。え？ いや、できればそうするよ。ええ、お願いね。
että tavataan siellä Baadudessa paljon lapsia sitten, kun on kolmosessa ilmeisesti. Sefa! Nani? Aivu villake. Hakkason eva, ato dore kurai kana? Kono atari ga douktsu kara mura made no choudo hanbun. Souka. Ato ato Sefa ni makaseru se. Un. Watashi ni tsuite kure kureba mo daijoubu. Michi wa wakatte iru kara. Ah, sou da na. No, hyvä työkuntia täytyy. Mä taas haaraatu. Mata wa takari miten chikaka. Joo. Nani shinite rute no? Mata mita ichiga wakare kate rute na. Moo. Watashi ni tsuite kureba daijoubu. Kotchi. Sou da na. Niin voi siihen sen huohaa vaan. Se tietää. Sefa. Nani? Taire, et tuskin väsynyt. Sefa. Ei se on väsynyt. Watashi wa shinana tomoto nai. Tottunut liikkumaan tän. Sore yori. Gyoko so tsukarete nai? Dare nai ya imamichi dakara. ま、武術の稽古に比べたら、これくらい。そう。良かった。子供の頃から親父に武術を教わっていったからな。そう。両は武術が好きなのね。いや、どうかな。辛かったの？武術をやってる時は楽しんでるよ、言わない。そう。楽しくないなのに、やるの？ 仕方ない。武術術とはそういうものだ。いや、どうかな。え、今思えば楽しかったのかもかな。うん。両は武術が好きでしょ。ああ。それはきっと楽しかったから、楽しみもじゃなければ好きになんかなれない。 そうだな。 たすときーはんすた。 泉か。 ラッテル。 水の色が。 こんな。 この泉は 五色泉っていうの。 五色泉? 昼頃から夜にかけて 泉の水が 5つの色に変わるの。 だから五色泉。 不思議な泉だな。 すぐ色が変わる。見て、りょう。väri vaihtuu. Miksi se vaihtuu se väri? どうして? こんなことが? どうして? 今まで不思議に思ったことはなかった。 そうなのか。 Luonnon ilmiö. Isotogimashou, ryo. Aha. Jotenkin tää tuntuu aina niin hirveän pitkältä. Hyvä sanoa, kun mä pelasin tämän stiilitysvuoden jälkeen, mutta kuitenkin tää loppuskenaari mä tuntuu niin pitkältä. Koko muoto saa kyseleseka. Mä oon vyrmä taas. Vezino zimichio sagasagashika nai naya. さい、りょう。私について来れば大丈夫なんて偉そうに言ったのに。気にするな。うん。さっきの分かれ道まで戻ろう。ええ。ちょっとまた明日になったみんなめんな。だめだめ言ってた。 こっちへ進むしかしないな。そうね。よし、ここからまた俺が先に行こう。わかった。寮に任せる。寮で tietä hyviä tie missä kuitenkaan se paikka.
taas menty. Me taas tallennetaan. Tää varo, ettei tallennut noihin kahteen alempaa. Ja sen takia, että jos mä haluan sen luolan näyttää teille. Ja sitten tavallaan laittaa ruksiin, no, laitetaan tähän. Muistan, että se risteys on tässä lähellä. Jos joku näkyy noissa katkopisteissä. Taas haarautu. Ei toi vaan yhdistä sit tonne päin. Samaa täyttää kuin tääkin. No! Jotain kumpaa kuitenkin pitää mennä. Ei just väärä. Ikidomari ne? Hoka no mitsi otsa ikko? Tosiasi. Juu. Aina valitaan se väärä reitti aina aluksi. Mörpillakin. Ei oo tämmösen. Mikä on toi toinen ruksi? No joo, me ei ole kuitenkaan tässä suunnassa oltu. Tää on vähän enemmän oikea. Miten se yhdistäis toi oranssiaksi? Ei se voi niin mennä. Ei tuntä. Matte, Ryo. Dousta asiaka? Taika. Kore, yakusou nano. Poimi. Yakusou? So. Chichi no byouki ni yoku kiku no. Eh? Otto-san no? Gomen nasurai. Matase chatta. Ah. Iko. Ländii pääsee pakoon tota vauhti. Mennään. Tässä tallennetaan. Tää muistaa, että tallentaa tohon ykkösen. Noi. Ha, taas haarautu. Sitten kävi tätä suunta. Ei musta tuntuu, että se yhdistää tohon. Ehkä mennään tänne. Ei ole vielä niin, että toiselle vuorelle päästä, ainakin mä luulen niin, että meillä on siellä oltu. Sitten siinä tulee sitä Ghost Outboardin vähän sitä lankkutunnelmaa. Jätti kohta huomaatte, mitä mä tarkoitan. Ja musta tuntuu, että tulee just nyt takakulun putoksia ääni. Joo, me tullaan just siihen nyt. Ei! Ja mä ajattelin just teet enti, mä luulin niin, että mä menin väärään suuntaan äsken. Oho, jos pitän uskoa itseäni. Miksiköhän se sen huo ei tullut vasta? Eikö se olisi oikea tie kuitenkin? Mä ei voi muistaa niin 15 vuotta taaksepäin. Eikä tänne. Ollaan kuitenkin putoksille tullut ihan just. Ja vaan maan vyörämä oli taas tiellä, niin ei päästy sinne. Taas risteys. Nyt risteyksiä riittää. Olisiko se nyt tää suunta? Ne vähän umpimähkää tätä. Okei, ehkä se oli oikea. Tuosta sanoo? Joo. Korkoja sakkakin ja eksoota sana. Mä säkin ihan innostut kukista. Mukoi kun mä oon aina. Jaksosoga kokonani takta saada nantane. Ai mitä yrttäjä nyt onko? Tai kaikki hyödyllisiä on. Mitä vainnokkaasti poiminta. Olisinpa mäkin noin innostunut jostain helvetin rehuista. Kore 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 kana kana. Kore kore chichi mo tas sakaru wa. Yokatta na. Ai selväks ne alta. Ryo no okage. No, iya.
本当にありがとう。先を急いだ方がいい。ja tää kohtaus on helposti missattavissa. Nyt bussata sitä. Rajeen. Niin naisiipa jo. Sen sitten jos se romanssi kehittyy sen voi kolmessa. Tää oli ensimmäinen yritys koko pelistä tähän mennessä. Roi nyt ei ihan valmis tommoseen hommaan vielä. Aika paljon kyllä vaikuttaa siltä, että sen huo kyllä ohittaa Nozomi. Valitettavasti. Okei, me mennään tuonne noin. Ehkä sitä jatketaan. Sitä X-stä ylöspäin. Se olisi yhdistänyt punaisen X. Sitten mennään tänne. Näin. Aikamoinen meissi. Sokkelo tää metsä kyllä. No, malta odottaa minkälainen sokkelo sen noin kolmoseen tulee. Magic Maze. Taas! Oli mahdoton. No nyt näyttää enemmän oikealta. No niin, jos on viimeinkin päästä sitä niin jyrkkää kyllä. No nyt. Kauan kesti. Täällä ennetään. Kyllä se pikkusen kesti, mutta nyt lopulta löytyy oikea reitti. Tiedä ihan pyöriksi, mistä työssä ympyrää ja onkin verran. Koska viimeksi mä pelasin 15-10 vuotta sitten, niin ei tullut tota herpsin keruun kohtausta ja väärä suunta taas. Ikidomari ne, modorimas. Souda. Huomattu. Niin, luulin, mutta ei ihan vielä, mutta kyllä me ollaan kyllä varmaan lähellä. Nää on hyvin nää sokkeloikot pitkittää tätä peliä vaan. Ehkä tänne. Luulen, että tää metsä alkaa olla aika ohi. Noni. Luulen, että tässä ei enää harhailu tämän jälkeen. Kuten nyt, että nyt on nää loppupolut enää ja sit ollaan sen huon kotona. Mä luulen, että tää on viimeinen. Mikä tää? Rocky Area? Joo, mä luulen, että tää on viimeinen skenaari. Luulen, että tän jälkeen tulee sen huokuttalo. Kavatta keski dana. Iwa ga hashi no jouni natte, ikutsu mo tsunagatteru no. Keirin dewa, konna keski ga achikochi de mirareru. Hajimete mita toki wa, watashi mo odoroita kedo. Marude, hito ga tsukutta mitai da. Sou ne. 長い時間をかけて風と水が岩の形を変えていく。そうか。狭いけど、なんか渡れそうだぞ。ええ。ポランケル。でも足元に気をつけて。ああ。たばら。落ちたらおしまいだな。ゆっくり渡れば大丈夫よ。行きましょう。Mentiin sitten. Ah, orkasakin ikinko. Kai tässä selvitä. Eikä tästä ole kuinka tän iventtäjä taas. Jos mennään liian reunalla, niin tässä kyllä tulee väkisen niitä muutenkin. Otto! Tää menee hienosti heti mokasi. Oh, mä en tiedä, miksi mä oon näin huononnes. Leikataan sä sitä aikaa. Okei, jos mennään siis hitaasti, niin ei puduta vai. Juokseks mä sit mukava. Nyt yritetään tulla vähän paremmin hereillä, että sen reagointiaikaa juuri ollenkaan. Ei kyllä tajua, kun miten muutenkaan... No. Ui hitto. Yhdessä sekunnissa pystyy reagoimaan. Mä en tiedä, voiko sieltä välttää joku päivän täältä. Nyt on vähän laajempi. Nyt pakko tallentaa.
Aha, okei, okay, tässä kohdassa ei voi tallentaa. Siellä on vaan tarkkari. Noni. Jotenkin aavistuksessa noin koko ajan painamassa tohon suuntaan muutenkin. Mutta nyt tuli ihan katsomisen perusteella. Okei, okay, eikä tässä on tarkoituksia, että kaikissa kohdissa ei voi tallentaa. Voiko nyt tallentaa? Ei, okei. Okay. Tässä skenaariossa ei voi tallentaa. Selvä. Ollaan hereillä. Yes. Ja viimeiset kamppailut. Vielä tulee pari kertaa. Ei. Yhden kerran vielä tulee. Jep. Oi, vielä tuli, oi, oi. No niin, se taisi olla siinä. Luuleeko, että vieläkin tulee? Ei tullu, oi. Asia, tuli hiljaa. Tämmönen kohta, nyt tässä leikkuu. Otsuitte todella, tai tajovu. No. Ihan loppuun. Joo, mä oon hajaku. No. Saa näet pääsenkö. Eikä ylöspäin aata ehkä. Kaksi kertaa ylös ja aata. Mitä on muistinkä? Sa, ikimikimashou. Michi wa tsuzuiteiru. Yes. Oliko siinä viimeiset kuikita eventit? Tää peli vetää kyllä näitä ihan loppuun asti. Aha, okei. Okay. Mä muistin, että tässä olisi Senhaan kotiin, mutta ei tullut näkyä vieläkään. Mä olin niin varma. Mm? Hakkasu sun. Hakkasu. Joo, ikkimashou. Ah. Ah. Kono maa maa ikkeba ikkeba ikkeba. Yes, yes, ikko. Yes, mentiin. Miten sun tallentaa, siis varmistaa toi mun tila taas kertaalle. Viimeks kun mä... Ja mä huomasin, että mä menin tästä videosta ikkunakuvasta pois, niin tää korruptoitu ainakin silloin. Eli jos mä suosioon vaan keskeytän tähän jatkaan sitten mä tallensin, koska mä en halua, että tulee näitä muita kohti, että tila loppuu kesken tai... Ei tuu kuvattu. Se yksi luosto riittää, kun mä todellakin halusin kuvata tämän lopun, vaikka tää parasta laatua olekaan, että jatketaan tästä hetken kuluttua. Yes.